Tässä meillä on Toijalan Sanomien ensimmäinen numero vuodelta 1916. Tämä näytenumero ilmestyy joulukuun 9. päivä ja varsinainen lehden ilmestyminen alkoi vuoden 1917 alusta. Lehden perustivat rautatieinsinööri Erik Holmberg, kauppias Matti Lahdensuu, pankinjohtaja Väinö Airola, rehtori Väinö Suvanto ja päätoimittajaksi alkoi opettaja Vilho Havia. Erik Holmberg oli niin merkittävä mies, että hänestä myös julkaistiin lehden ensimmäinen valokuva hänen täyttäessään 70 vuotta. Tämä kuva on julkaistu 16.6.1917. Thank you.